huomasin. Onko tossa maapallon tykönä joku? Kyllä. Kyllä. Voitko sä nousta vaikka seisomaan siihen? Voisitko kertoa vaikka oman nimesi, jos sä vedät seisonta sillä? Siinä joku on. Voitko kertoa oman nimesi? Voi. Voitko sä nousta vaikka siihen maapallon eteen seisomaan? Joku siinä on. Se yrittää siihen... Mitään muualla. Pöydän eteen. Edelleen sinun maapallon tykönä on joku. Tsa? Okei. Käs kokeilee se EMF, tai kun siinä antaako se jotakin. Ei nouse se. No. Jotakin se yrittää muodostaa, mutta ei.